räjäytetään tämä videotuotantotoiminta käyntiin tämmöisellä lumilinko-aiheisella videolla ja ajattelin, että voisin kertoa vähän tuosta omasta traktorilingosta ja vähän mitenkä minä sitä korjasin ja mitenkä ehkä tekisin toisin. Mä tämä ostin ehkä parisen vuotta sitten ja siinä ei ollut siivikkoa eikä akselia paikallaan. Olisiko siinä käynyt niin, että se on takalaakerilta päässyt joskus täydestä laakasta tipahtamaan pois, ilmeisesti purkautunut se takalaakeri ja sittenhän se on tuolla mylyvinnyt tuolla pesän sisällä, niin olisi sen näköinen, että siinä oikein sitä ennen kalua saanut. Tuo akseli oli oikeastaan ainut, minkä tuossa säästi. Kädillä piirtelin tuohon sitten uudet osat ja työkaveri sitten plasmalla poltti töissä ja särmäsi sitten noita siivikon osia, mitä siinä on. Alunperinhän tämä meni, tässä siivikossa oli halkasia joku 10 senttiä pienempi. Tässä näkyy tuo raja, mistä on jatkanut tätä myöhemmin. Minä sitä jo kasatessa kahtelin, että aika väljän näppejä tuli tähän pessään. Mutta mietin, että no ei katunut niin tarkalla, että kokeillaan miten se pelloo. Ja no ei kyllä pelannut huonostikaan. Se on aivan niinku pari metrin päähän sylykäs tuo lumeen ja sen muurasi nämä luukut ihan niinku akinaiset luukut paneeloi ihan umpeja. No siinä jo jätin sen sitten koko vehkeen muhimaan ja ajattelin, että no antaa, kun tuli niin surkea. Nyt tässä sitten syksyllä tätä taas vähän rassali. Lisse. Tuohon tein nuo jatkopalat tosiaan, että tuo on nyt semmonen, koska se tuolta pesään pohjasta ehkä semmonen niinku sentti, vähän toista senttiä ehkä väliä. Oikeastaan niin tiukan kuin uskalsin tuohon tehdä. Jatkoin tämmöisillä limpuilla ja no tuon potkuri, mikä tuossa näkyy tuossa. No eihän tuo syöttöruvi on vaan, että syöttölapoja etupuolella. Eihän tuosta varmaan hirveästi hyötyä on, mutta siinäpähän vispoo nyt ainakin näön vuoksi. Uudet laakerit laittoon kanssa tietysti netistä tilasin. Olisi siihen varmaan ollut vähän laadukkaampiakin laakereita tarjolla, mutta sanoisin, että tämmönen pihalinko, tää silloin tällöin käyttää, niin ei ehkä kovin äkkiä kuitenkaan hajonnut. Ja tosta tuli yllättävän tasapainoinen tuosta ruuvista vielä, kun siihen symmetriset osat leikkasi ja silmällä pisti ne niin kuin symmetrisesti, niin en minä ainakaan saanut, kun minä pyörittelin sitä sitten tuon laakerin varassa, niin oikeastaan koskaan samaa kohti jäämään sitten niin kuin pysähtymään, kun sitä pyöräytti. Että luulisin, että se aika hyvin tasapainossa on. Ja ei kyllä, vaikka ihan täysillä kierroksilla pyörität, niin ei huomaa, että ravistas mistään. Minullahan oli ajatuksena silloin tuosta tehdä ihan ruuvi sille, että poltan semmoisen pyöreän aihion ja vajaan sen sitten nosturilla semmoiseksi spiraaliksi. No se olisi varmaan onnistunutkin, jos en olisi epähuomiossa kulutuslevystä ruvennut sitä nyhtämään, kun tuntuu, että sen saat kattoon asti kiskoa suoraksi, ei jäänyt. Ihmettelin sitä siinä jo temmeltäessä, että ei oikein tahon venyä, niin tuli sitten siihen tulokseen, että no antahan olla ja leikkelin nousiksi lavoiksi ne ja minusta on toiminut ihan ok. Halakasia saisi olla kyllä ehdottomasti isompi. Mulla olisi semmoset jatkopalaset vielä tuohon, jos laittaisin nekin tuohon jatkoksi vielä, mutta nyt mitä on kokeillut, niin onko hyvin ollut mennyt läpi. Sitten maalasin jollakin hammerimaalilla. No eihän tämä mikään flygeli ole vieläkään niin kuin voidaan nähdä, mutta sisäpuolelta se on ihan minusta ihan ok ja aika liukka oloinen, niin sanoisin, että se on tämmöisessä pihalingossa ehkä tärkeämpi ominaisuus minun mielestä. Ja tämä on tämmöinen kaksivärinen sen takia, kun tuon siivikon maalasin mustaksi ja sitten sitä jää aika paljon sitä maalia yli ja ajattelin, että no pistän nyt jonnekin tähän vaikka tuonne noin. Ja no sitä nyt rupesi vaan tulemaan sitä maalia sieltä ja siihen mä nyt voitelin. Hirveän näköinen tuli, mutta eipä jäänyt maalia hukkaan. Sitten netistä tilasin tuon nivelakselin. Oli varmaan halavin mitä löysin. En muista paljonko oli hevosvoimaluokitus tai suositus tässä, mutta enemmän se oli tuosta pikkuvalmetista lähtöön ja murtopultilla. Toki en ajatellut, että näin pieni vehkeessä tarvii olla levykytkimiä tai räkkiä tai muuta. Tuohon tein vielä silloin, ajattelin sitä skenaarioa, että jos tämä sattuisi tämä akseli tässä näillä laakereilla pääsemään eteenpäin, niin
Siinä on taas tuolla samanlainen toiminta tuolla takapäässä käynnissä kuin aiemmin, että on no siivikko Salomossa, niin tein tuommoisen laipan tuohon, mikä nyt estää se menemästä tästä laakerista läpi. Toki kyllähän se voi tuo laakeri hajota ja se silloin päässyt eteenpäin, mutta ei pitäisi mahtua tästä laakeripukistakaan läpi. On siinä tietysti nuo pidätinruuvit ja pidätinruuvien kohdalle porasin vielä reijät, että se nyt pysyisi siellä, mutta ajattelin tommosen varmistuksen siihen ihan mielen rauhan takia. Mä mietin silloin, että puhallaanko tuon tai puhallutaanko ja maalasin sitten ihan ruiskulla, että olisi tullut oikeasti tasainen ja hyvä. Mutta ei mä sitä kehannut ruveta ennen telekuommaa. Otin minä siitä tuolla teräsajalla aikalla enimmät ryöttä ja irtoruosteet, että ei se nyt ihan paskan päälle ole vejetty maali. Mutta katsotaan nyt mitenkä se siinä pysyy. Mä oon tämmönen noppe, halapa, vähän navetta-korjaus, mutta lopputulos on minusta ihan hyvin toimiva. Lumi männöö keulasta sisään ja lentää torvesta pihalle, niin silloin se täyttää lumilingon tärkeimmät vaatimukset. Itse tein tuon takalanaankin joku parisen vuotta sitten ja tuon maalasin ihan suoraan käsittelemättä millään. Ja on kyllä tosi hyvin pysynyt. Vähän tuota alareunasta on ruvennut lähtemään. Mutta muuten on kyllä hyvässä maalissa ollut ja on käytetty kyllä talavesi ahkerasti. Mitä tekisin toisin, niin no tietysti tuon siivikon tekisin tuohon pessään sopivaksi. Sanoisin, että joku, jos se on sentin pari väliä. Ja tietysti on siinä se marginaalinen ominaisuus, että mitä isomman siivikon sinne saa, niin kehänopeus on sillä tietysti nousee tuolla siivikolla ja sitä kautta lumeen lähtönopeus. Mutta se vaikutus on aika pieni tietysti tuommoisella pikkusääjöllä. Ja tuon syöttökierukan tekisin tietysti ihan kierukaksi semmoisella metodilla, mitä tuossa aiemmin mainisin ja mitä yritinkin tähän, mutta huonolla menestyksellä, kun oli väärä materiaali. Ja siitä tekisin halkasijaltaan vielä reilusti isomman. Nyt kun tiedän, missä tätä linkoa itse käytän, eli tuossa pihalla, missä ei hirveästi ole mitään kiviä tai muuta, mitä siihen voisi paljon osua, niin tekisin aika lähelle maanpintaa sitä, sanotaan, että muutaman sentin ylemmäksi. Mutta jos käyttäisin tätä vaikka jossakin mehtäteillä enemmän, niin sitten tekisin varmaan semmoisen lapasyötön, eli semmosia holokin varassa kelluvia paksuja lapoja, mitkä keskipakovoiman sitten vettää suoraksi, kun sitä pyöritetään. Ja niitähän sen kärsii sitten jo vähän sitten osua jonnekin, vaikka kiveenkin, niin se ei niin herkellä rikkimään tai muotois on muuta. Ja jos olisi traktorissa 2-toimista lisähydrauliikkaa tarjolla, niin hydrauliluukut. Nyt on lähinnä tässähän ei ole minkäännäköisiä vivustoja, kun ne on tämmöisillä ketjuilla vaan nuo luukut. Mutta on sen tuon pihan linkkausjärjestyksen miettinyt sillä lailla, että mä maksimissaan kertailla joudun hytistä hyppäämään tuon luukun vaihtamaan. On pärjännyt. Hiekka puhaltaisin tietysti ja joku 2-komponentti polyuretani maali. Silloinhan se olisi melko ikupeli.